Moi moi ja onnea onnea! Ai mistä? No onnea siitä, nyt on 50. peli on menossa tässä lyhytpelien sarjassa. 50. Mä oon jaksanut tehdä 50 videoa, miettikää, käsittämätöntä ajan hukkaa, no ei sentään. Mut joo, sen kunniaksi mä oon parturissa. Joo, pitää käydä aina joka 50. pelikään parturissa, ehkä. Ja näin. Ja tosiaan kun mä oon luonut 100 peliä täällä teille näyttää, niin nyt me ollaan puolin välissä. Tai oikeastaan jo yli puolin välin, koska tämä on 50. Eikö, miten se menee? Ei, kun nyt on, kun tämän pelin jälkeen on puolin väli. Hyvä matematiikassa. No niin, mutta hei, tämä peli on aika mielenkiintoinen ja hauska. Tässä Powers vastaan Dake, pelattu Milwaukeessa, luultavasti Yhdysvalloissa 1937. Ja tässä valkea tekee Matin ratsulla ja sotilaalla. Ja itse asiassa tämä peli on sillä lailla jännä, että musta, vaikka se häviää, niin se tekee oikeastaan vain yhden huonon siirron koko pelissä. Ja oikeastaan valkoinkin tekee yhden huonon siirron pelissä, mutta katsotaan, miten tämä menee. Ja tässä Powers lähtee E4 liikkeelle. Ja musta pelaa tällaista Ratsu F6, tämä on niin sanottu Alehinin puolustus. Ja tämä on pelattu 1937, silloinhan sudille Alehin pelaili shakkia, että luultavasti silloin tätä ei kutsuttu Alehinin puolustukseksi tai avaukseksi. Mutta tämä on tosiaan ideana, että musta yrittää houkutella näitä sotilaita menemään eteenpäin ja valkea ottaa tämän madon koukkuun ja nappasee kalaa tällä, eli lähtee mukaan tähän leikkiin, että sotilaiden etenemisen. Musta yrittää houkutella niitä, jotta niitä vasta olisi helpompi hyökätä myöhemmin. No, valkea suojaa nyt on sotila ihan hyvä. Ja nyt tässä itse asiassa, kun tässä koko pelissä, niin oikeastaan molemmat tekee mun mielestä yhdet huonot siirrot tässä. Tämä on suht hyvä sakkia. Ja no, lähetti tosi yllättäen uhkaa tuota ratsua. Ja sitä voi siirtää. Tämä on ihan hyvä siirto. Ei siinä mitään. Ja nyt ratsu uhkaa lähettiä, että se kannattaisi liikkua niin kuin tänne vaikka. Jonka jälkeen peli on aika tasasta. Mutta valkea lähtee kuule tekemään tämmöisen hurjan shakin. Se tekee shakin tuolta F7. Ja sehän on shakki, se pitää estää. Ja kuningas ei ehkä nyt kannata lähteä siitelemään mihinkään, tämä on pikkasen tyhmää. 12 on Matti sanoi tietokone. Mielenkiintoista, mistä se tulee. Ei se yhtään liity tähän peliin. Mutta katsotaan nyt, mistä tulee. Nyt 9-0 Matti, toi on kuulemma hyvä siirto. Sitten tosta noin, musta ehkä tekee parhaiten, kun pelaa noin. Ja mä vaan katson, mitä tietokone pelaa. Mä oikeasti sitten daamie 2, siitä on tuhkaa 1-0 Mattiin. No se voi vielä estää. Ratsushakki. Siis tää on niin epärelevantti oikeastaan. Voiko tää enempää epärelevantimpaa ollakaan tää peli? Niin tää on niinku, eihän tää yhtään mennä tällä lailla. Noniin. Okei, okay. No niin, lähetti sakkas. Oh, wow. Musta löysin pois, tosi yllättävää. Joo, no niin, no sitten tuli ratsus G5 shakki. Ja nyt tämä onkin aika mielenkiintoinen, koska tässä on musta kuninkaalla niin kuin kolme ruutuumiin mennä. Ja nämä ei ole siis vaihtoehtoja, koska täällä on vähän uhkauksia, niin nämä ei ole vaihtoehtoja. Mutta niistä tämä ainoa, mikä on tosi hyvä mustalle, on tämä G8, johon se meni. Mutta tässä esimerkiksi, jos menisi tänne E8 takaisin, niin tulisi sitten E6 ja näin. Ja G6 on vasta liian hyvä hyökkäys valkeilla tuossa noin. Mutta musta pelasi hyvin. En mä sanoikin, että musta pelaa tosi hyvää sakki. No niin, no nyt sitten. Valkea pelaa siirron Dame F3, joka uhkaa tuolta shakkimattia. Ja nyt tässä on ainoastaan yksi semmoinen hyvä siitu mustalle. Tosin on helppo nähdä, että tätä pitäisi päästä jollakin uhkaamaan, niin tulin tämmönen. No niin, se tuli vielä. Eli musta pelaa tosi hyvää shakkia tässä. Ja no sitten, musta, ei kun tää on valkoinen, pelaa E6. No nyt se kivasti blokkaa tuota lähetin liikkumista toki tuolta. Ja sit se tietysti uhkaa tuota F7 ja näin. Tässä on nyt tämmönen pieni uhkaus, jota musta ei ole. Musta on ainoastaan yksi hyvä siirto, mitä musta voisi pelata ja se ei tehnyt sitä. Eli nyt mustan kannattaisi ja pitäisikin pelata siitä sotilas G6. Ja siihen sitten nämä shakit ei nyt anna oikein mitään. Ja nyt kannattaisi valkea kehittää ratsua. Ja musta on yksi ratsu enemmän. On tämä kyllä vielä jonkun aikaa vähän ärsyttävää mustalle, mutta kyllä tämä vaan on mustan selvä etu. Ei sitten pääse mihinkään. Tässä on valkeilla pikkasen aikaa vielä tämmöistä ärsyttävää peliä. Esimerkiksi, että nyt ei H6kaan. Se ei ole ihan paras siitä tässä asemassa, koska sitten tulee toi ratsu tuonne
F7 ja näin edespäin, niin tota, niin nyt kannattaa lyödä toi ja tonne ja sit näin, niin no on tääkin musta selveetu, mutta nyt musta teki peli aina on huono siirro. Se on silleen vähän ärsyttävä, kun välillä jos tekee huono siirro, niin ei se haittaa tulevia mahdollisuuksia, mutta nyt ei ole mahdollisuuksia mitään, vaan musta pelasi siirro H6 sotilas. Mutta idea tässä on se, että jos tuo ratsu nyt tulisi tuonne F7, niin siis ratsu, niin tornia pääsisi tänne H7 ja nyt tämä olisikin musta ollut tosi hyvä. Mutta tässä ei nyt musta oikein ajatellut, että tässä on mahdollisuus tehdä vaihtokauppoja. Yleensä pelaaja, joka hyökkää, ei tee vaihtokauppoja, mutta tässä se tekee. Ja niin kuin tuossa jo vähän mokailin, näytin tämän siirron jo vähän aikaisemmin. Eli tuli tämä daami F7 shakki. Ja nyt suhkaa sekä daamia että kuningasta. Molemmat, toi on, daami on siis suojamaton ja kuningas on vain parempi nappala. Niin, ja valitettavasti kunkku ei pääse tonne, koska tuolla on toi ratsu. Ja nyt se ei pääse kuningas mihinkään ja sit se on pakko lyödä pois tuolla kuningattarella. No nyt! Ai että on vaikeeta. Nyt voi lyödä kahdella eri nappalalla tuonsa. Daami, lyödäänkö ratsulla vai sotilaalla? Ai että kun vaikea jotenkin päättää. Ratsulla vai sotilaalla? Ratsu uhkaisi kyllä tornia. On sekin aika vaarallista. Ei. No, ei se oikeasti niin vaikeeta. Lyödä sotilaalla. Ratsu suojaa sotilaan. Sotilas tekee shakkiin. Ja ratsu uhkaa tota, niin kuningas ei pääse mihinkään karkuun shakkeja, ei edes tuonne F9 ruutuun. Ja se on shakkimatti. Ja näin se valkoinen voitti. 10-4 siirrolla sotilas lyö F7 shakki. Eli tämä pelissä tapahtunut tämä lähettelyä F7 ei oikeasti ole hyvä siito. Mutta siinä voi tulla virheitä. Eli ehkä voisi sanoa, että pikashakissa tätä voisi jopa ehkä kokeilla. Ehkä, en tiedä. Kyllä mä ehkä voisin. Jossakin ei kovin tärkeässä pikasakissa, niin voisi kokeilla tällaista. Niin. Koska tässä on aina sitä, musta teki siis yhden huono siirron, joka oli tässä siirto H6, kun G6 olisi ollut hyvä, koska silloinhan jos tulisi tämä shakki, niin ei tämä nyt ole niin vaarallista. Ei ole Matti. Mutta pelissä tuli Matti. Näin, onneksi olkoon Powers sinne Milwaukee CC:n. Ja jos mysteeripeli vielä jatkuu, niin täällä on tulossa 25. siirto valkealle. Ja sehän on, jos tätä saa tänne näkyviin, on daami A5 mustalta. Mustan daami A5. Joo, mä annoin tässä sellaisia vinkkejä, että on jossain lehdessä ollut, jossa ankkui paljon. Niin, ja jos tää lapset lukee, no sehän on tietysti akuankkaa. Ja akuankassa käytiin läpi tää peli, mitä tää mysteeripelinä on ollut. Ja ei muuta kuin arvailemaan. Se oli tossa jokunen vuosi sitten, niin tuli sellainen peli Akuankassa. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin muistakaa pelata shakkiin ja opiskelkaa sitä myös